No niin, jatkamme täällä virallisessa Eurola-studiossa vapauttanut Suomen-Ruotsin seuraamista. Ja nyt tänne studioon on asiantuntijakommentaattoriksi saapunut Jassin tilalle Reima Halvetoja. Tervetuloa Reima. Terve, kiitoksia. Tässä mennään seuraavaksi nyt Höyhensarjan otteluun. Vastakkain asettuvat Ilja Soisalo GB Helsingistä sekä Erik Nordlund Stockholm Tyylistä. Mitä sä saat Reima kertoa meille Iljasta? Ilja on semmoinen kovan työn tehnyt ottelija, pitkään harjoitellut, semmoinen hyvä perustekninen ottelija, melko hyvä matossa alta, hyvä pystyottelu, erityisesti lyömäpuoli pystyottelussa, hyvät koukut. Nordlundista ei ole ennakkoon juurikaan tietoja. Tässä ihan vahvan näköisesti aggressiivisesti lähtee hyökkäämään ja Soisalo joutuukin tässä ensimmäisessä iskujen vaihdossa hieman takajalalle. Nordlund hieman vanhemman näköinen kaveri. Sieltä niin ottelu etenee nopeasti tänne pystypaini etäisyyteen. Tuossa Nordlund käyttää aika erikoista blokkia tuossa clinchissä tuo tuon säären tuohon noin. Soisalon reisille saa tällä aika tehokkaasti estettyä sen, että Ilja pääsee tuomaan lantiotaan lähelle alasvientiä alustaessaan. Hyvin saa Nordlund estettyä toistaiseksi Soisalon alasvientiyritykset. Soisalo on nyt kuitenkin yhdessä jalassa kiinni. Nordlund vasemmalla kädellään yrittää hakea kainalokontrollia, sillä niin estää hieman. No niin, vahvan näköisesti sai meinaa saada tuommoisen puolinelsonin kiinni, tai siltä ainakin näytti tuossa pystypainitilanteessa ja saa pakotettua Iljan selälleen. Nyt Ilja pelaa aika hyvin omaa peliään tunnetusti. Soisalo on vahva tuolla alta guardista, on monia matsia voittanut alta triangeleilla ja käsilukoilla. Nordlund tässä tyytyykin kontrolloimaan päältä ja yrittää kaivaa tuota käsiään vapaaksi Soisalon hallintaotteesta. Ja ihan turvallisen näköisesti hän pelaakin sieltä, niin pitää kädet fiksusti siellä, niin itsellään ei anna turhaa paikkoja. Ilmeisesti nousi ylös yrityksenä avata guardia. Siellä on polvi välissä ja kohta varmasti alkavat nilkatkin. Ja suoraan jalkalukkoon lähtee hakemaan Nordlund. Hieman ylhäällä tuolla säären kohdalla näyttäisi olevan. Näyttäisi oikeastaan siltä, että ei vielä saa kunnolla oikein painetta kohdistettua tonne Iljan akillekseen. Aika hyvin pääsee Ilja pyörimään mukana ja näyttääkin siltä, että ei ole oikein kohdellaan vielä tuo nilkkalukko Nordlundilla. Pitkään tässä tunnutaan taistelevaan kuitenkin, että ilmeisesti kontrolli pitää kuitenkin jonkin verran. Sieltähän Soisalo tuntuu nousevan, mutta jalkasota niin sanotusti jatkuu. Mikäs tässä on avainasemassa nyt Iljalla, kun hän puolustaa tuota Nordlundin jalkalukkoyritystä? No Iljan pitäisi saada ensinnäkin siirrettyä Nordlundin jalka tuolta pois, siirrettyä omaan lantiotaan omalle oikealleen. Ikään kuin sitä kautta lähteä poistumaan jalkalukosta. Nordlund on sinänsä Soisalon kannalta hyvin päin, että hän oli oikealla kyljellään korjaan vasemmalla kyljellä. Aivan. Siihenhän tilanne taistelu nyt päättyykin. Ensimmäinen erä on ohi ja siinä annetaan jääkulmassa arvokkaita ohjeita Nordlundille. Suhteellisen tasainen ensimmäinen erä, jos sen perusteella ottelu arvosteltaisiin, niin pistäisi varmasti ruotsalaisille. Hyvän näköinen erä Nordlundilla vahvasti aloitti ja pääsikin yrittämään tuossa jo lopetusta ensimmäisen erän lopulla, mutta nyt mennään toiseen. Joo, kyllä olen samaa mieltä. Varovaista iskujen vaihtoa, siellä niin pitkällä etäisyydellä tunnutaan kuulevaan. No niin, ja siinä Ilja pääsee ensimmäistä kertaa matossa päälle, saa kampattua Nordlundin selälleen ja pääsenkin tuohon halfguardin päälle. Halfguard on positiona amatöörivapaa-ottelussa huomattavasti parempi positio kuin ammattilaissäännöillä, jossa lyönnit ovat mukana. Että sieltä niin tätä Nordlund kaivaa tuommoista jotain
puolikkaan Butterfly Guardin tyyppistä ja sieltä täyteen Butterfly Guardin. Ja täältä katsotaan yleensä tuleeko pyyhkäisyä tai ylösnousemista. Hienosti Ilja on edetä suoraan mounttiin, pääsekin siihen sekunniksi, mutta Nurlund taitavasti niin käyttää momenttia hyväksi ja kääntää Iljan alleen. Nyt ollaan samassa tilanteessa kuin ensimmäisen erän puolivälissä, Nurlund päällä, Soisalo alla ja Nurlundilla aikeissa varmasti avata tuo Soisalon gardi ja lähteä siitä ohittamaan Iljan jalkoja. Luultavasti samat vanhat temput tulevat toistumaan, eli Nurlund nostaa lantiota ylös, tuo toisen polvensa tonne noin ylös ja sitä kautta lähtee hakemaan avaamista, niin kuin kävikin. Siinähän se nähdäänkin nyt vähän erilainen ohitusyritys Nurlundilta. Etenee half-guardiin, ohittaa ensimmäisen jalan ja nyt lähtee kuin oppikirjasta avaamaan sitä Soisalon half-guardia työntämällä vapaana olevaa jalkaa tonne väliin ja työntämällä auki. Mutta Soisalo saa hyvin puolustettua, karkaa lantiolla sivulle ja kaivaa uudestaan guardin kiinni. Näin taktisesti, niin mitkä olisi neuvot tällä hetkellä Soisalolle, kun olet seurannut matsia nyt ensimmäiset puolitoista erää? No, tietysti selvä juttu on, että joko estetään tuo Nurlundin ylösnouseminen, guardin avaus tuolla noin ylösnousutaktiikalla, tai sitten lähdetään pelaamaan suoraan avointa guardia. Hyväksytään se, että sitä ei pidetä sitten siellä. No nyt pääseekin Nurlund näppäränäköisesti tuosta ohi ja nyt on käsi vaarassa kyllä. Nurlund lähtee kiertämään toiselle puolelle ja nyt on Kimuran paikka jo lähellä. Tämä näyttää vaihtavan suoraan käsilukkoon ja nyt on kuumat paikat Iljalla. Erittäin lähellä suora käsilukko ja sieltä se tuleekin. Nurlund kaivaa hienosti ottelun päättäneen suoran käsilukon tässä toisen erän puolivälissä. Tässä vielä hidastuksena, miten Nurlund käyttää tekniikkansa ottelun päättämiseen. Erittäin näppärästi Nurlund vaihtoi Kimurasta, joka on tämmöinen kiedottu käsilukko suoraan käsilukkoon. Perusyhdistelmä hienosti toteutettu. Näin yleisesti nyt kun arvioidaan ensimmäistä ja toista matsia, niin tosiaan voidaan todeta, että ruotsalaisilla on vahva matto-osaaminen. Tällä hetkellä tilanne tasan 1-1, tästä on hyvä jatkaa.